Mä voisin antaa tässä muutamia vinkkejä kevätsängen muokkaukseen. Ja oikeastaan se pitää aloittaa jo ajattelu syksyllä. Eli ei puida liian pitkään sänkeen. Et sanotaan semmonen 20-25 senttinen sänki on oikein hyvä. Ja liian pitkä sänki aiheuttaa tukkeutumisriskiä piikkityyppiselle muokkaimelle keväällä. Ja puimuri on hyvä varustaa ruumen levittimellä. Silloin se kasvijäte on levinnyt tasaisesti siihen pellon pintaan. Ja se auttaa tietysti siinä, että pelto kuivuu keväällä muokkauskuntoon tasaisesti. Ja sitten taas toisaalta se pienentää myös tukkeutumisriskiä äkeelle. Mikä on oikea muokkaussyvyys? Siihen ei oikeastaan voi vastata mitään selkeää vastausta. Se riippuu niin vuodesta ja olosuhteesta, koska sama pelto on toisena vuonna ihan erilainen kuin toisena vuonna. Joskus on hyvä avata pinta matalaan ja antaa pellon kuivahtaa. Tai toisaalta joskus voi olla hyvä mennä suoraan kylvösyvyyteen. Se on oikeastaan kiinni siitä, että miten se maa muokkautuu ja murustuu. Et jos on sellainen olosuhde, että se maa muokkautuu heti siihen kylvösyvyyteen, niin silloin se kannattaa tehdä niin. Mutta jos on taas sellainen vuosi, että se on hiukan tuoretta, niin kuin monta kertaa saattaa olla, niin silloin on järkevää avata matalampaan ja antaa kuivahtaa ja ottaa sitten sen jälkeen mennä vasta kylvösyvyyteen. Sitten taas jos pellon pinta on erityisen kovaa, niin silloinkin voi olla järkevää avata matalaan, koska kovaa pintaa avattaessa kokkareet jää helpolla liian isoksi. Et silloin jos me avataan se hiukan matalampaan, se murustaa tehokkaammin ekalla kertaa. Ja sitten taas seuraavalla kertaa syvennetään muokkaussyvyyttä. Me suositellaan kovempaa ajonopeutta Topline Superille kuin perinteiselle joustopiikkiäkeille. Ja miksi? Oikeastaan muokatulla maalla on sitten kynnetty tai kevyt muokattu maa, niin siinä voidaan käyttää ihan samoja nopeuksia kuin perinteisellä äkeellä. Toki tuo meidän järeä piikki sallii suuremman nopeuden. Mutta sänkimuokkauksessa se on erittäin tärkeää suuri nopeus, koska nopeuden kasvaessa läpäisevyys paranee. Eli se maavirta vie mukanaan sitä kasvijätemassaa sieltä. Ja suositus on sanotaan 13-15 kilometriin tunnissa, riippuen olosuhteista. Toisaalta jos Topline Super vaatii hiukan enemmän vetotehoa traktorilta, eli pikkasen samankokoisella traktorilla menee pikkasen kapeampi ääs kuin perinteinen ääs, niin toisaalta työsaavutusta kompensoi se suuri nopeus, jota Superilla voidaan käyttää. Sänkimuokkausta kun aloitetaan, niin on hyvä varautua siihen, että hyvin harvoin kertaäästyksellä saadaan valmis kylvöalusta, kylvöpohja. Ja vähintään 2 ajokertaan on hyvä varautua. Ja silloin ensimmäinen ajokerta kannattaa tehdä vinottain puintisuuntaan nähden, jolloin se läpäisevyys on parhaimmillaan. Ja toisaalta se kasvinjätemassa leviää entistä tasaisemmin siihen pellon pintaan. Todennäköisesti sänkimuokkaus keväällä loppuu kun aurinko laskee. Eli siinä vaiheessa rupeaa tuolta maasta nousemaan sitä pohjakosteutta ja se tekee sen kasvinjätemassan ja oljen hyvin nihkeäksi ja sen jälkeen läpäisevyys heikkenee huomattavasti. Et se on myös hyvä huomioida, että täällä harvoin pystyy ajamaan läpi kevään.